Muistakaa ottaa videolla, jos mä en enää turvat tonne. Jaha, no niin. Testissä 85 TC Husse vuosimallia 2017, eli uusin pyörä, mitä on tänään täällä koe ajanut. Keuruulla ollaan siis ajamassa tällä hetkellä. Tähän lähtee ihan, mitä ihmettä, pienipyöräinen 85 ja tähän lähtee. Mitä ihmettä. Tähän kulkee vaikka kuinka. Eikä tarvii pelkää, että kaatu. Mitä ihmettä? Miten voi olla näin tehokas pyörä? Kassari. Mä ostan tällaisen. Eihän mä mitään isolla pyörällä tee, kun jos 85 repii näin paljon. Okei. Iso kaksitahtimoottori eikä ole mitään tehorajoitusta. Ja sitten kun on pienet pyörät, niin tekeehän se siitä sen, että sitä tehoa tuntuisi oleva. Mut kassarissa mun mielestä tosi hauska tää ääni. Kiitokset vaan pyörän omistajalle tästä testimahdollisuudesta. Tämähän on ihan mieletön vehje. Ehkä tuo enduros vähän vaikeampi, kun ei meinaa tai isommalla pyörällä on helpompi päästä esteiden ylittäjä sitä rataa, mutta tällaiseen niinku hauskan pitoon, niin aika mainio. Ja hauska.